Terve vaan. Mä edellisellä videolla tuota kerroin ja mainitsin siitä, että mä odotan yhtä pakettia vaihtokaupan toista osaa, eli tuota se, minkä mä vaihoin, pidän objektiivin, niin se paketti nyt tuli äsken. Mä vähän aikaisesti hain paketin tuota postista. Ja tuota, se ensimmäinen paketti, mitä on tässä, niin oli tämä Max Lens Mode. Eli Max Lens tuossa on. Niin tämä tuota, tässä on mieletön kuvan vakain ja uutena entisistä tuota kameroista tämä GoPro Hero 11 on edeltäjänsä eilen siinäkin muun muassa, että tässä GoPro Hero 11 on tuota horisontti vakaaja eikä lukko, että vaikka sä niinku tuota pyörität ja no siitä tulee video tässä kohta myöhemmin. Mutta tämä on tuota, se toinen osa, ja sitten se tuota, toinen osa on tämä, mitä mä oon halunnut, on tämä näin, tämä GoPro El Grande, ehkä jatkovarsi, ja tuosta mäpä näytän itse asiassa nyt, oottakaapas pikku hetki, kun minä tuota, tuossa on mattoveissi, niin tuota avataanpa tämä, niin mä näytän teille. Oho. Noin. Tuota. Jaha, se ei vielä lähtenyt. Katso uusiksi. Noin, nyt se lähti. Onpas tiukalla. Noin, nyt se tuota, tätärää. Eli kyllä tulisikin. Tässä. Tuonne. Tässä on tämä. Ohjeet. Osan jo. Ottapa tuosta tuohon. Tuosta tuo, ja tämä näin. Tiukalla. Nyt, oliko tää muuta tuota, oliko tää sisällä jotain? Ei ollut. Tuo, joo. Noniin, tässä tuota on tämä. Näin, niin tuolla näette pohjassa tuota. Joo, tuossa. Nykypohjassa tuota, niin kierteen oleva reikä. Tämä voi vaikka jopiin, että kun tuntuu mukava tämä uusi tuota, niin jopiin tuota GorillaPod 3 tai 5K vaikka tuohon noin, tai jotain ylimääräistä mitä tarvittavaa niinku tilanteiden mukaan tarviikaan. Mutta tämän takia halusin tämän. Tämä on tosi kätevä ja tuota voi tuon tämän mittainen, niin tämä menee vaikka reppuun ja vaikka vovitaskuun puoliksi ja tuota tai isompaankin taskuun menee luonnollisesti ja tuota tämä tuota tosiaankin on tuota se on niinku näin pitkä näin niin tuota on tosi laadukas ja näin ja sitten mulla on kato tuli ne GoPro Boom jalusta lisävarret, niin se voi jotakin niitä tähän näin ja jos haluaa oikeasti tuota kaukaa, niin pitää sitä Boomia, sitä voi tehdä, vaan voi tehdä vaikka videon noita erikseen. Mutta tosi on paljon kaivannut ja nyt muuten voisin avata tämän toisenkin paketin samalla kun videoidaan tämä näin. Ettikö tuosta voi avata? Taas tuo. Noin. Noin. Nyt pitäisi olla auki. Pappatapaa. Ui. Kauhia pakettia. Täällä on tämmönen.
Hetkinen, tuolla on puhdistusliinakin. Oottakaa vähän. Täällä on puhdistusliina. No, ei ole ainakaan koolla pilattu. Mutta sitten tuota, otetaanpa miten päin tämä auki ja... Nyt tässä näin. Näin pieni. Ja kuitenkin hinta on 500. Mutta se on tosi laadukas, se on näin aika paksua ja makseens näin. Mutta tämä tulee tuohon tämän vanhan paikalle ja tuo vanha tulee tuohon luonnollisesti. Mutta tuota, tällaisella videolla tällä kertaa. Kiitos kun katsoit. Ja laita tuota seurantaa YouTubeen. Laita semmoinen seurantaa kuin Husmutti ja Rita alaviiva kuvaa. Ja laita seurantaa toki. Paljon mielenkiintoisempaa katselua ja videoita ja sun muuta kuin. Niin mä menen heidän jalanjäljissä täällä kaukana perässä, mutta käykääpä katsomassa Husmutti YouTube-kanava ja Rita, oliko alaviiva kuvaa. Niin käykää katsomassa ja mieluusti, ja jos ei ole liikaa pyydetty, niin paina seuraa. Kiitos.